Tämä on uusi Fit24 Center. Suomen vaikuttavin kuntokeskus, joka rakennetaan suoraan Klaukkalan sydämeen. Tehdään tästä yhdessä mesta, mistä voidaan kaikki olla yhdessä ylpeitä. Mun nimi on Jaakko Ahovaara ja mulla olisi sulla vähän näytettävää. Tuu messiin. 2,4 miljoonan euron poikkeuksellinen hanke, joka nostaa kuntokeskusten rimaa koko Suomessa. 1400 neliöä yhteistä unelmatreeniä. Tämä poikkeuksellinen kokonaisuus muodostuu pöyhkeän laadukkaista lisäpalveluista, ainutlaatuisesta Fit24 tunnelmasta sekä laaserin tarkoista yksityiskohdista. Keskukseen tulee automaatiopohjainen ilmanvaihto, lämmönsäätely sekä jäähdytys. Nämä tekniset ratkaisut tehdään sen takia, että sulla olisi parhaat mahdolliset treeniolosuhteet joka ikinen kerta. Koko keskus on alusta asti suunniteltu just sun tarpeita ja toiveita ajatellen. Ja nyt me kutsutaan sut mukaan rakentaa uutta Fit24 Centeriä meidän kanssa. Kerro meille, mitä sun unelmakeskuksessa on. Tsekkaa lisätiedot Fit24-appista tai fit24.fi/vaikuta. Tehdään yhdessä Fit24 Centeristä Suomen vaikuttavin kuntokeskus. Mannerlaattoja vavahduttavat avajaiset pidetään uudella Fit24 Centerillä 1.3.2026. Tatuoi toi päivämäärä sun kalenteriin, koska sen jälkeen sulla on mahdollisuus nauttia sun omasta ajasta vieläkin enemmän. Kiitos kun olit messissä. Nähdään Fitillä. Moi moi!